Lihasvoiman kehittämiseen pelkkä kävely ei riitä. Tarvitaan myös lihasvoimaharjoittelua. Etenkin 50 ikävuoden jälkeen ja erityisesti naisten tulisi harjoittaa alaraajojensa lihasvoimaa. Tässä tehokkain menetelmä on voiman jälkeen myös pyrkiä kehittämään nopeusvoimaa, jota tarvitaan muun muassa kaatumisten ehkäisyyn. Hyvä lihasvoima auttaa selviytymään fyysisesti raskaista töistä. Toiminnallinen lihaskuntoharjoittelu kohdentuu liikeketjuihin. Se lisää liikkuvuutta ja kehittää voimaa samanaikaisesti. Myös liikehallinta paranee.